Ei vaan, että tarvitte kyyti, niin mä voin käydä heittää, että jos joku kuutamo ajelu, niin tässä on vaunut. Haista sinä, hippi, vittu. Sillä lapselle sanotaan, että jos se odottaa tarpeeksi kauan, niin se saa toisen karkin. Mut ei. Eihän ne lapset odota. Ei. Suuri osa niistä nappaa se karki ja vetää suunsa, kun ei ne jaksa odottaa. Ne. Mutta ne, jotka odottaa, niin niistä tulee menestyneitä. Viikkoja kestäneet kaivaukset täällä iskuareenalla alkavat vihdoin tuottaa tulosta ja uskon, että olemme juuri pääsemässä viimeiseen salattuun holviin. Kaivausten aikana on käynyt selväksi, että jo muinaiset lahtelaiset olivat jonkin suuren huuman vallassa palvoessaan jotakin suurempaa voimaa. En ole koko urani aikana tavannut mitään. Professori von Eronen. Professori, nyt on tulta vaihti. Luulen, että artifakti on löytynyt. Järkky, seuraa! Onko mussa sun mielestä jotain vikaa? Raittiiksi mut opettaa siihen asti livakasti, joka lasti ahneen kurkkuun katoa. Siihen asti kavalasti, joka lasti ahneen kurkkuun katoa. Kärpäsarjassa. No se on ihan hieno harrastus, mutta hei, se 20 silti. Vittonen. Homma hippi itsellesi duuni. Osta vaikka pizza. Olen odottanut sitä toista karkkia koko elämäni.